Hei vaan kaikille! Tervetuloa mun uuteen kotiin tänne Helsinkiin. Mä oon nyt muuttanut tänne, tuntuu ihan hurjalle. Tää ei vielä siis oo mikään asunnon esittelyvideo, eli tää on muuttovlogi 2. Nauttikaa siis vielä kaauksesta. Asunnon esittelyvideo tulee sitten kuukauden loppupuolella. Ja mä ajattelin, että TV tulee tuohon ja sohva tuonne ja työpiste on kehitys. Onneks mulla on paljon jatkotohtoja? Kyllä, onko tälle paikka? Joo. Tälle paikka tai tuonne keskelle? Joo, hyvä. Se pitää olla sitten toisille. Joo, okei. No voi oikein, nyt ollaan muuttopunkissa. Muuttopunkissa? Joo. Okei, miltä se näyttää? Mä astin niinku maailman hienomman päiväpeiton. Mä päätin, että nyt kun tulee uuteen asuntoon, pitää olla myös kuusi päiväpeikkoa. Se on turkoosi! Mä nyt ajattelin, että toi on nyt selkeä semmonen, että sinne tulee sänky. Sitten tähän tulee TV, sitten sohvat, hyllyä. Tähän saa paljon tilaa, koska kun mun keittiö on tämmönen iso, mä saan mun työpisteen tähän. Tähän tulee se mun iso turkoosi paperiseinä. Sitten tää on kiva, koska mun niinku täällä vessa erikseen. Se on tommonen pieni koppi ja sitten täällä on niinku kylpyhuone. Tää on oikein kiva. Hassu, kun noissa ei ole verhotankoa tai mitään, niin he saa verhoja periaatteessa. Mä en varmasti syö kuitenkaan ruokaa täällä. No, siis tää. Ja sit ajallaan, tässä oli hyvä puoli se, että sulla on tupakaskoa. Äiti, kato kuin hieno tää on. No, ostit kyllä hienolta kiinni. Tää on ensimmäinen asia, joka menee. Missä on turkoosi? En tiedä. Se on niin hieno. Tuleeko sinne laittaa vai jääkö se yksittäinen sinne? Ei. Toho, hyvin jaksot. Saas ottaa ihan perus mukinkin kuule. Mä näin jossain ne jatkojohdot, mutta mä en tiedä. Jatkojohtoja jos löydätte, niin ottakaa aina pois laatikosta. Täällä olen tällä hetkellä tinken muuttoa tekemässä. Hän meni. Ei äidille mennä. Hei äiti. Sitten seuraavaksi menee leidin kaappipaikoilleen tuonne. No nyt on muuttovlogi. Mikä on minun puhelin? Tiina-Maija. Siis voin sanoa, että oon kyllä on niinku superkiitollinen näille kaikille ihmisille. Mun kavereit on tullut ihan tosi paljon auttamaan. Mun perhe auttaa. Mun isoveli tuli naapurista auttamaan. Mene. Tässä se isä nyt on täällä. Voi sitä niin stressaavaa. Nyt on kaikki tavarat löytänyt sisälle ja haetaan pyykinpesukonetta, koska mä en suostu enää käyttämään yleisiä pyykkitupia. Se on luksusta kuin oma pyykinpesukone, oikeesti. Ja mulla on täällä nyt tämmönen yövaloasia. Mutta tiettäkö, kun mun puhelimen laturi olisi nyt jossain, mutta missä, niin mä en tosiaan kyllä tiiä. Että täällä on nyt joo. Ja mä vihdoinkin opin, että miten näitä käytetään. Siis kun mä olin silleen, että no näissä on ledit, että miten mä saan sen päälle. Sit isä tuli ihan silleen, no tässä on joku tämmönen. Niin kattokaa. Nää kirkastuu ja sit ne himmenee. Mulla voi olla tämmönen niinku iltavalaistus täällä ja sit mä voin niinku laittaa ne oikein silleen BOOM! Hyvää huomenta valoihin. I like it. Mut oikeesti mä oon ihan sikana niinku nyt tätä tavaraa. Nyt mä toivon itseltäni, että mä oikeesti jaksan tän viikonlopun aikana tehdä kaiken, koska mun pitää tehdä videoita. Ja tässä sotkussa mä en voi tehdä niitä. Missä on mun laturi? Laturi ei oo tuolla. Ehkä tää. Mun sänkykin näyttää tuolta. Niin tältä hetkeen pääsen nukkumaan. Ai jännittävää, kun on uusia hajuja. Mä oon rakas.
vähän jännittää. Se on siellä sisässä. Tämä vaan, kun tämä ei olekaan tämän kokoinen, sama kokoinen tämä. Ei ole tuttu. Joo. Yritä tässä nyt sitten tehdä mitään. Kaikki on vielä ihan väärissä paikoissa. Niin kuin kassi ja laatikko kerrallaan, asiat alkaa löytää omille paikoilleen. Ai, mitenkö suojata PS5? No, pehmoleluilla. Niitä riittää. Mutta on vähän ollut pehmeitä kyytiä tässä näin kuule. Nyt mä teen mun ensimmäiset kokkailut tässä uudessa asunnossa. Tai siis kodissa. Tää on mun koti. Mä asun täällä. Aina jos mä käyn tätä sweet and sour niin tämmöstä valmiskastiketta, mä tykkään laittaa sinne myös vähän kaurakermaa sekaan. Tavallaan läpinäkyvä kastike, vaan se on vähän semmonen sakeempi. Tossa kun mä tein muuttoa, niin mä tajusin, että mulla puuttuu pyykkikori. Onko varma, että et tarvi apua? Olen. Sitten tulee se kansi alas. Oho. Sen kaattelit maalata. No se on kyllä aika hyvä. Ja maalaat vielä, niin... Tämä on sellainen turkoosiraita, niin se on niinku mun pyykkikori. Olisiko tämmönen? Ois tässä tämmönen turkoosikin? Nyt mä tarvin pitkäjohtoisen, monipoikkaisen jatkojohdon. Siellä ei oo kauhean montaa pistorasiaa. Löytyy vaalea sininenkin. Tiskirätit loppu. Sit nyt, koska mulla on kaksi vähän niinku vessaa, mut ei kuitenkaan moni vessa ja kylpyhuone, mut mä olen missä käsienpesu, niin mä tarvin myös sit sinne toiseen käsisaippuan. Tiettäkö edes, kuinka paljon mua houkuttelee aina tämmöset? Mut mulla on niin paljon jo noit minikasveja muutenkin mun asunnossa. Nyt on hieno peili. Mulla on nyt tota vähän niinku pahviroskaa, mut siis mä ajattelin myös säilyttää muutamat pahvilaatikot, että seuraaviin muuttoihin varmaan sitten tai jotain. Mut sit mulla on tässä myös tavaraa, joille mä en oikeesti halua niinku löytää edes paikkaa täältä. Et nyt kun mä sain tietää, että täällä on myös nyt häkkivarastot silleen valmiina, kun niitä on rempattu, niin mä voisin mennä etsiä itselläni häkkivaraston. Sit mä voisin viedä näitä kaikkia asioita, joita mä en niinku saa vaan minnekään, niin pois täältä tieltä, niin se olisi kiva. Sit mulla olisi tämmönen jätesäkillinen roskaa, niin tota, me näettiin myös samalla se roskakatos. Roskaa, huone, roskien keryy, roskien keräys. Okei, olisinpa voinut ottaa teidät mukaan äsken mun tutkimusretkelle, koska mä siis yritin etsiä täältä kaikki mahdolliset semmoset niinku yleiset tilat. Ja kun häkkivarasto on semmonen, että se on joko niinku talon alla, että se on joku kellariasia, tai sit se on niinku katolla. No, mä kävin eka viimeisen roskat. Se oli vähän semmonen, että en olisi ehkä ihan heti ajatellut, että se on niinku ulkona. Eli siis ei ollut semmoista niinku roskahuonetta, mikä oli taas niinku edellisessä asunnossa mulla. Sitten mä olisin, että okei, nyt mä lähdin etsiä sitä häkkivarastoa. Mä lähdin eka ylös, koska mä oon nähnyt tuolla ihan ylhäällä semmoisen oven. Ja mä ajattelin, että no mä käyn katsoa sen. Se oli tosi creepy paikka. Se oli siis semmonen, tiettäkö, ihan kuin jostain museosta tai kauhutalosta semmoinen niinku ullakko. Ja se oli ihan täynnä siis vaan niinku pyykkinaruja. Eli sinne voi niinku kai viedä kuivumaan asioita, mutta siis niinku, se oli niin pelottava ja mulle tuli ihan semmoinen, että saisinko mä olla täällä. No, sit mä lähdin alaspäin. Mä lähdin käymään siellä niinku roskien luona, että kun se on ulkona se tilanne. Mä ajattelin, että jos siellä on niinku sisäpihalla vähän niinku joku semmoinen ovi, joka vie sit niinku sinne jonnekin alas silleen kellareihin, että sit siellä olisi häkkivarastot. Mä törmäsin johonkin viereisen rapun mieheen ja hän tunnisti, että hei, mä oon tehnyt muuttoa niinku nyt viikonloppuna. Ja mä olisin, että joo, että oon ja mä oon nyt tässä tämmöisellä tutkimusmatkalla, että yritän löytää paikkoihin. No, hän piti mulle sitten ystävällisesti kunnon esittelykierroksen. Hän on asunut tässä talossa tosi monta vuotta.
Niin hän esitteli mulle sitten uudistuneet häkkikellarit, ne on siis rempattu. Ja että mistä mä pääsen niin kuin tästä rapusta, koska mä olin mennyt niin kuin viereisen rapun ovesta. Ja hän ihmetteli, että miksi mä sieltä menen. Mä olin silleen, no kun mä oon hukassa. Löytyi se ja sitten löytyi saunat ja pyykkituvat ja tämmöset. Mutta mä en nyt tarvitse pyykkitupaa, kun isä asensi mulle tuon pesukoneen. Mutta kunnon seikkailu. Harmi, kun mä en nyt voinut ottaa teitä siihen mukaan, mutta voitte vaan kuvitella tätä tilannetta. Kattokaa, missä nyt ollaan. Hei! Me kuvattiin äsken ihan sairaan jännittävä manipooling-video. Siis mä ajattelin, että mä tuun tänne ja voitan kaiken. Mä oon kattunut kaikki videot ja mä oon ollut ihan valmistautunut, että miten sitä pitää niinku heittää ja tälleen, mutta se oli yllättävän vaikeeta. Kyllähän sä jotain voitit sit loppujen lopuksi. Totta. Mm-hmm. Menkää kattoo video, niin näette mitä. Arvakkaapa kaksi kertaa, mihin mä jouduin nyt ajamaan. No, Lahteen. Oikeesti mä ajattelin, että mä en joutuisi enää niinku ajelemaan tänne päin, tai että jos mä ajaisin, niin se olisi kampaajan takia tai jotain. Mut niinku, miksi toi ajaa pyörällä tossa? Mitä sä teet? Tuolla ois niinku pyörätiet sulle kuulet. No juu. Totta kai mä tein sen muuttoilmoituksen postiin ja tälleen, mutta ihan tälleen muistutuksena, niin sit se pakettiautomaattipiste, niin se kannattaa muistaa kans vaihtaa. Et mulla on sitten kaksi pakettia tullut tänne Lahteen. Apua keltainen. Ehkä mä oon nyt kunnollinen tyyppi ja pysähdyn tähän. Kato, aurinkokin paistaa. Tänään on ollut kyllä taas ihmeellinen keli. Siis vettä on tullut, on ollut ihan hullu niin kuin tuuli. Et pitänyt pitää kaksin käsin ratista kiinni. Pidän kaksin käsin kiinni ratista. Niin. Mut siis, että ratista pitänyt pitää ihan kunnolla kiinni, koska auto on tiettäkö niin kuin heitellyt tuulen takia motorilla. Niin kuin millä logiikalla? Nyt mä oon sitten Lahdessa hakemassa kahta postia. Kai sen olisi voinut jotenkin soittaa tonne alas silleen, moi, voitteko lähettää ne Helsinkiin, mutta toinen niistä paketeista on semmonen, että mä uskoisin, että se on semmonen, että mä haluan sen käsiini kyllä tänään. Onneksi on tää auto. Ei, mut mulla on sovittuna vielä kyllä kampaaja aika, koska siis kirjejulkkarit on tulossa, niin mä haluan totta kai, että mulla on niinku sinne freshit hiukset. Mut siitä on jo melkein kuukausi, kun mä oon värjäyttänyt mun hiukset, ja silti ne on näin hyvässä kunnossa. Niin tuntuu vähän nyt turhalta ehkä mennä sinne kampaaja-ajalle, mut sit mä tiedän, että viikon päästä ne on niinku taas ikävän näköiset. Pakko siellä kampaajalla nyt on käydä, kun ei siellä voi sitten käydä ensi viikolla. Toi Alin. Hyvä. Kiitos paljon. En mä tarvi. Se tuntuu siltä, mitä mä toivon, että se tuntuki. Okei, se olinkin Nellin luova väritöskirja, ei ollutkaan mun oma väritöskirja. Okei, nyt mä kokeilen tehdä tässä arabi flikki flikki flikin. Mä oon ikinä tehnyt sitä. Testataan. Mä kävin tuolla akroilee ja sit mä sain viestin, että nyt on paketti postissa. Uusi yritys ja arvatkaa mitä. Nyt mulla on tunne. Nyt se on mun oma kirja. Mä en ehkä pysty tähän. Mä en niinku... Oh my god. Oh my god. Oh my god. Se kimmeltää. Nää kivet kimmeltää! Sivut on hyvän paksusii. Mun on pakko soittaa nyt Ollille heti videopuhelu. Halo? Onneksi sä oot jossain makuasennossa. Onks sä valmis? Onks sä valmis? Vitsi, se on nähty. Eikö? Me ollaan tehty tää. Tää on niinku meidän tekemä. Mä en pysty uskomaan. Avasin! Just äsken! Mä soitin heti sulle. Me ollaan tehty kirja! Mitä? Me ollaan oikeasti tehty kirja. En mä olis osannut tietää, jos et ois ollut mukana. Kiitos, kun oot tehnyt tätä mukaan. Mua liikuttaa. Pitää kyllä oikeesti nipistää. Tää ei vaan unta. Hyvää päivää. Minä olen kirjailija. Mä otan tosta ilon. Oh my god. Hei vaan kaikille. Mun nimi on Viike. Ja mä oon Olli. Tää on ilosta. Se toimii. Juuri naiettanut meidän ilon.
me ollaan tyylikkäitä noissa videoissa.